Huomenta vaan kaikille. Eli kello on nyt 9:15 ja täällä on siis tehty aamuruokinnat. Ja neiti nukkui tänään ensimmäistä kertaa koko yön. Nyt sen jälkeen kun ollaan vaihtu tohon kokonaan tohon pullon tai tohon mikä toi on äidinmaidon korvikkeeseen. Jee. Ja niin. Eli mä lähden tekemään isoille ihmisille ampalaa. Ja neiti on erittäin fiksaantunut tonne telkkaria katsomaan. Niin. Ai, vähän kameraa kanssa pitää vilkuilla. Ja. Wordt een avond met een lach en een traan. Maar dat is niet op de VIP-gast. Ze gaan er nergens uit. Hallo, lieve schat. Jää niin merintöön. Elikkä kello on jo 12:30 ja me ollaan tässä välissä vaihtu vähän vaatteita ja leikitty ja pikkuneiti on ehtinyt nukkumaankin jo ja mä olin tossa niin kuin näkyi niin vähän viikkasin vaatteita ja semmoista kaikkea. Ja. Onko sillä hieno puku päällä? Onko? On. Samettipuku päällä. Jumala. Elikkä kello on nyt 1:15 ja me käytiin siis justiinsa tuolla Velkoopissa. Nyt me päätettiin, että Buster on ulkona päivisin, koska se tykkää sit itse. Ja sitten öisin ja iltaisin se on täällä meidän kanssa mukavasti, että Buster saa kuitenkin sitten enemmän huomiota ja me tykätään tietenkin Buster kotona. Joten me käytiin hakemaan sille uusi, uusi kori, koska se, kun se on tuolla päivisin ollut koko ajan, niin se on tosi likainen. Ja, ja sitten silloin tuolla päivällä tuolla toinen kori, tai siis tuommoinen peti, tuolla näkyy sen uusi peti. Niin piti käydä se ostaa, ja muuten käytiin jossa sille vähän herkkuja illaksi. Mutta sen takia mä oon vielä takissa täällä, että kun piti vähän lohduttaa, että pikkuneiti ei ole oikein tyytyväinen. Mutta mä kokeilen nyt ottaa nämä mun ulkovaatteet pois, kun neiti on vähän rauhassa. Ja annetaan kohta tuttipulloa. Niin. Buster. Buster. Ja. Mitä mieltä olet pesusta. Buster! Nyt meillä on puhdas koira. Buster, sut on pesty jo kertaalleen. Ei tarvi uudestaan pestää. Etkö ole iloinen? Elikkä kello on jo 4:00. Ja Chloe meni justiinsa nukkumaan. Toivottavasti pysyi nyt vähän kauemmin tuolla sängyssä, kun se ei ole oikein kunnolla nukkunut tänään vielä. Että se on sillain niin kuin sänkyyn ja sitten se on herännyt ja ei ole halunnut nukkua enää ja näin päin pois. Että, ja sitten me tässä välissä ollaan siivottu kanssa ja noi tiskikoneita tämmöistä tyhjennetty ja yms. Mutta toivottavasti nyt Chloe vähän aikaa nukkuu, niin saisin vähän opiskeltua. Eli mulla on maanantaina ensimmäinen toi ajotunti.
Ja sitten mulla on kanssa teoriatunti, silloin illalla on 3-päiväinen teoriakurssi. Mutta vihdoin siis ajokortti, että sehän on kyllä ihan tosi tärkeää, että etenkin kun Almalla on täällä maaseudulla, niin Chloen kanssa, niin pitäähän sen kanssa päästä liikkumaan. Ja voisin muuten tehdä äkkiä nyt tässä kuvata samanlainen, kun ollaan tätä lukemaan, niin tosi nopean päivityksen, että Chloen nimi on Chloe ja pari muuta juttua, että kun mulla on yksi toinenkin video, mikä haluaisin julkaista, mutta kun siinä mä sanon myös mun mielestä Chloen nimen, niin sitten mä halusin kuitenkin erikseen niin kuin tämän ilmoittaa. No joo. Mutta mä lähden siis, mä kuvaan varmaan äkkiä nopeasti täällä kännykällä kanssa semmoisen päivityksen, niin kuin että niin ja näin ja semmoista. Ja sit luen tähän teoriakokeeseen. Ja Busteron taas tuolla. Busteron käytävässä. Moikka vaan kaikille! Ja mä ajattelin, että mä olen tosi nopeen editoimattoman videon. Eli kun mä kuvasin justiin sen nimenpaljastusvideon, koska ei tää kaunis pikku tyttöseni halunnut nukkua. Joten ajateltiin, että ja se on nyt justiin se lataamassa, joten mä oon tosi mielenkiinnon odotan, miten te reagoitte, kun kauhean moni teistä on pyytänyt videota tytön kanssa, joten sen saitte. Joo. Voit vetelijä. Vetelmaa. Oh joo. Kauni päin nyt vahte. Joo. Mutta me mennään vähän leikkimään. Joo, mä leikitän. Joo, mä saan. Okei. Moikka. Elikkä me ollaan jälleen liikkeellä, kuten huomaatte. Ja Chloe ei halunnut oikein tänään nukkua ollenkaan kotona. Tai se on sillä tosi pikkusen pikkupätkiä nukkunut, joten se oli aika huonolla tuulella ja tollain. Niin ajateltiin, että lähdetään vähän autolla liikkeelle, että sit pystyy Chloe nukkua tosi hyvin autossa ja on tosi rauhassa. Ja sitten mielessä on tosi kivaa, joten minkä takia ei, ja meidän itsekin mieli lähteä vähän liikkeelle vähän ulos tuolta talosta, että kun kuitenkin lauantai, niin jossain vähän pyörähtää. Sitten me päätettiin ajaa tänne lähikaupunkiin ihan huvin vuoksi. Sitten Steffi on just hakemassa vähän syötävää, että kun me ei ollut vielä syöty. Ja mua nauratti, mä ajattelin just niin, että no kiva, mä teen taas My Day-videota just silloin, kun me syödään epätarveellisesti, eli me käydään snackbaarista hakemassa ruokaa, eli patatteja, eli noita paksuja ranskalaisia ja sitten muita snackkeja. Mutta siis joka kerta, kun mä teen My Day-videota, niin tuntuu, että mä syödään epäterveellisesti. Me syödään oikeasti terveellisemmin kuin mitä me nyt. Mutta silloin tällöin, etenkin nyt kun on tuo pikku ihana neiti, niin silloin tällöin niin ei ole aikaa tai intoa niin alkaa kokkailemaan. Ja nyt siis tosiaan niin neiti haluaa oikein rauhoittua, niin en alkanut kokkailemaan. Elikkä voisin näyttää kyllä kohta, että mitäs me haetaan, koska se on kuitenkin just tämmönen tyypillinen niin kuin hollantilainen juttu. Tämmönen snackbaari, että eihän me Suomessa tai muutenkaan Pohjoismaissa sitä tunneta, että sain just WhatsAppin Steffiltä, että sillä on nälkä. Kestää näköjään vähän kauemmin. Ja mä justiinsa olin ladannut ton nimen paljastus tai tapaa tyttärini videon. Ja mä just aloin, on siellä tullut pari kommenttia jo, että kiitos teille. Tämmöiset videot on just sillä, että kun normaalisti jos mä laitan videon niin kuin YouTubeen, niin sitten siihen tulee tietenkin välillä tulee tosi negatiivisia kommentteja tai jotain semmoisia, mikä ei ollenkaan. Mä näen nyt make-up-pirittää, eli piritettä, niin
oli just kommentoinut. Mä kuvaan tässä just kännykällä, niin siinä tulee noin. En mä nähnyt kunnolla, mutta mä näin. Oi kiitos Piritä, että eikö se ookin ihan nappisilmä? Mutta se on kyllä niin sydäntävällä, mitä mä olin sanomassa. Mutta mitä mä olin sanomassa on, että on kuitenkin, koska mä lataan jonkun video, missä mä niinku itse juttelen jostain vaan, tai mä näyttän jotain, tai että se on niinku musta itsestäni, niin mä pystyn siellä sillä lailla, että jos sinne tulee ilkeitä kommentteja, mitä vaan, niin I don't care. Pari vuotta sitten, kun mä aloitin, niin silloin mä olin ihan sillä lailla, että joku kommentoi mulle ilkeen kommentin, mutta nyt mä oikeastaan sillä lailla, että etenkin jos ne on semmosia aiheuttamia tai semmosia, että vitsi, että oot läskimä. Mutta sain justiinsa... sä kerron siitä kohta, mutta siis mitä aiheeseen liittyen, no, että ennen kuin eksytään sivupoluille. Mutta sit kun se on kuitenkin sun tytär, niin sitten se on kuitenkin sillai niinku jännittävää, että ei kai kukaan siihen mitään ilkeät kommentoista tai tällä, että... Mutta mä sain muuten, huomasin vielä eilen, että mä olin saanut 2 kuukautta sitten kommentin vanhaan My Day-videoon, että milloin sä alat laihduskuurille. Mä olin just sillä tavalla, että oikeesti. Että jos olis seurannut mua kunnolla, niin tietäisit, että mä oon raskaana, niin eikö se aika inhottavaa kommentti. Mutta Sevi tulee tuolta ruoan kanssa. Mä näytän teille kohta, mitä me syödään. Elikkä ensiksi mulla on kalssuflei and kipkorn. Kenen se? Tää on juuston kanssa, siellä sisällä juusto ja tässä on kanaa sisällä. Kipkorn näyttää tommoselta. Ja tää on sateikastiketta. Stefin lemppari. Ja tää on kalssuflei ja siellä on siis semmonen taas semmonen uppopaistettu ja sitten täällä on juusto sisällä. Come on. Ja viimeiseksi patat special kyrin kanssa. Elikkä toi ei oo niinku karria niinku me tunnetaan, vaan tää on semmoista makeeta. Kello on 7:30 ja me ollaan just tässä kotona. Ja kattokaa nyt tätä pientä ihmettä. Vähänkö se on sulone? Tässä on muuten sen uudet tämmöset tossukat. Että... Eikö se söpöiset? Ei melkein raskisi ottaa edes tosta maksikousista niin ulos. Sitten Chloe herää varmasti. No. Vähänkö olet ihana? Joo. Ja Buster tuli kanssa sisälle justiinsa. Buster... Who is it there, mei? Ja mä lähden ottaa ulkovaatteet pois päältä. Sit mä... nappainan pikku ihanan. Nyt naureskele. Nauramaan lisää. Nyt tietenkin, kun mä olin kuvaamassa, niin sitten ei naureskella. Mut sit nappaan tän ihanan pikkusen täältä ulos. Ja katsoin vähän telkkaria. Eli kello on 10:11 ja pikkuneiti on omassa sängyssään ja yrittää nukkua. Eli se tulee välillä vähän piipahduksia, niin kuin nyt. Mutta eiköhän se kohta nukahda. Ja me mennään kans kohta nukkumaan, että ollaan käyty suihkussa ja katsottiin just telkkaria ja kohta nukkumaan. Toivottavasti tykkäsit tästä My Day-videosta ja nähdään taas ensi videon parissa. Moikka!